Suomessa vahvistettiin EU:n hissidirektiivi vuonna 1995. Tällä direktiivillä määritellään kaikkien henkilö- ja tavarakuljetukseen tarkoitettujen vuonna 1999 ja sen jälkeen asennettujen uusien hissien turvallisuustaso. EU julkaisi vuonna 2003 SNELL-standardin, joka vahvistettiin Suomessa vuonna 2004. Tämä SNELL-standardi on pelkkä suositus, joka luotiin näiden vanhojen ennen vuotta 1999 rakennettujen ja asennettujen hissien turvallisuustason parantamiseksi. Mutta näiden vanhojen hissien turvallisuustasoa ei määrittele minkäänlaiset lakisääteiset pykälät, eli näitä vanhoja hissejä voidaan korjata ja taas korjata lähes loputtomiin. Koneelta voidaan tilata kuntotutkimus, minkä avulla selvitetään vanhan hissin nykyinen kunto. Kun näitä tuloksia verrataan sitten olemassa oleviin lakeihin ja määräyksiin ja säädöksiin, niin siltä pohjalta saadaan sitten tehtyä päätöksiä, että mihin toimenpiteisiin hissin osalta ryhdytään. Tämän arvioinnin tekee aina koneen ammattilainen ja arviointi pitää sisällään yli 150 tarkastusta, jotka perustuvat SNELL-standardiin. Tämä arviointi kattaa turvallisuuden, esteettömyyden, suorituskyvyn ja myöskin ekotehokkuuden. Se on yksityiskohtainen arviointi ja se ei ole mikään kustannuskysymys, eli se kannattaa aina tehdä, koska kuntotutkimus on päättäjän hyvä työkalu ja se soveltuu osaksi myöskin asunto-osakeyhtiöltä pian vaadittavaa 5 vuoden korjaussuunnitelmaa. Miltä nyt tuntuu ajella tällä uudella hissillä? Turvallisemmalta. Siinä on kaikki nuo painikkeet mulle sopivalla korkeudella. Ja sitten siinä on aina henkilö, joka päivystää siellä toisessa päässä, jos jotain sattuu, että hissi pysähtyy. Ja sitten kun se ovi aukeaa, niin mä pääsen siitä sutjakkaasti sitten omalle kotiovelle. Puheyhteyden puuttuminen on yksi merkittävä turvallisuusriski vanhoissa hisseissä. Näissä koneen uusissa hisseissä on tämmöinen hälytysnappi, jota painamalla olet yhteydessä tuonne palvelukeskukseen, jossa päivystetään kaikkina viikonpäivinä 24 tuntia vuorokaudessa. Eli jos hissi syystä tai toisesta jää tuonne kerrosten väliin, niin silloin painat nappia ja palvelukeskuksesta vastataan, kysytään mikä hätä siellä on. Soittosen rekisteri. Koneen asiakaspalvelukeskus vastaa puheluusi hetken kuluttua. Pysy rauhallisena, saat pian apua. Your call has been registered. You will be served in a Kone service center as soon as possible. Please stay calm. Koneasiakaspalvelu. Huoltomies tässä testailee näitä hälytyksiä. Näetkö, mistä osoitteesta hälytys tuli? Satamakatu 27 Jyväskylä. Hyvä, kiitos. Kaikki kunnossa, ei mitään hätää. Hyvä, kuitataan pois.